Moikka ja tervetuloa mun maideihin. Aloin kuvaa, kun mä olin jo meikannut, mutta mä tein tollaset heatless curlsit ja mä teen ne aina tuolla kylpytakin narulla, koska siitä ei tule niska yhtä kipeäksi kuin siitä pötkylästä. Sitten olikin aamupalan aika ja sitten vähän kertasin tenttiaihetta. Sitten vähän kreatiinia ennen salia. Sitten piti kyllä pukea ihan sairaasti päälle, koska tuolla oli niin kylmä. Oli tullut kyllä lunta ja se oli tosi ihanaa. Sitten minä ja Stanley suunnattiin tonne salille. Kävin tuolla City Centerin Elixiassa. Oli kyllä aika ruuhkaisaa nyt tammikuun alusta, mutta se on ihan ymmärrettävää. Mutta sain kuitenkin kivasti treenin tehtyä. Mulla oli ihanat tommoset uudet treenivaatteet päällä, niin noilla oli kiva treenata. Sitten treenin lopuksi mulla on aina tärkeät vielä venytellä, koska mä oon ollut siis voimistelija ja mä haluan, että mulla säilyy aina mahdollisuus tehdä spagaatti, niin teen sitten aina lopuksi kunnolla venytykset ja ei muutenkaan jää sit lihakset kipeäksi. Sitten tommonen palauttava juoma ja suuntasin kotiin. Sitten mulla oli pakko tehdä kotona vielä tohon lumeen tommonen sydän, koska oli vaan jotenkin niin tunnelmallista. Sitten kun mä tulin kotiin, niin mä vähän annoin pusuja mun kissalle. Siinä on Kanye siis ja sitten vaihdoin vaatteita. Oli hirveä kasa vaatteet päällä, siis monta kerrosta. Sitten mä pesin vähän pyykkiä, että saa puhtaat treenivaatteet. Ja mä en todellakaan jaksanut alkaa kokkaa, niin mä otin jonkun tommosen muun hampparin ja laitoin siihen tollaista juustoa. Sitten mä laitoin tommoset ihanat valoverhot, ne tuo tunnelmaa. Ja mä olin menossa tuohon kattoon Netflixiin, mutta Kanye olikin siinä. Annoin sille vähän leluja sitten. Toi hamppari oli yllättävän hyvää. Sitten Lulu tuli munkaan kattoi tai reality. Toi on niinku Palm Beachista kertova sarja, mutta sitten Lulu nukahti tuohon tosi söpösti ja mun pitikin mennä laittaa pyykit lappuun. Ja tässä olikin sit mun päivä. Moikka!